No niin, terve, terve, meikäläisen nimi on Jontoloks ja tervetuloa mun videon pariin. Tää on kello 3 vlogi. Joo. Tällainen nimi. Tää on kello 3 vlogi. Kyllä. Tää tulee taas aamuyöstä niin kuin aina. Mä olen nyt rupeinut tekemään. Vaikka kello on 11:30 tai 12, niin mä en tee valmiiksi tää kello 3 valmiiksi. Ja sitten on kello 3 aamuyöllä, niin sitten tää tulee. Joo. Kyllä. Eilen unohin edellisessä vlogissa sanoa, mitä mä tein äsken, niin, eli yhden vlogin tein äsken, ja unohin sanoa, että eilen illalla tuli kumminkin video, hampaidenpesun video, mutta ei tullut ilta vlogi, missä höpöttelen kaiken näköistä turhaa. No joo, tänä tullaan kumminkin. Niin. Ei eilen tainnut olla mitään iltapäivän vlogia, koska mä nukkuin. Joo. Kyllä. Aina ei oo. Video tuli eilen illalla, kun on pakko tehdä hampaiden pesu 100 päivän putkeen. Ja mua edelleen sanotaan joutuksi, vaikka mä en oo joutu edelleenkään. Kuinka vaikea ymmärtää se? Varmaan tosi vaikea ymmärtää. Minä en ole mikään joutu edelleenkään. Koittais tunkee se pääkoppaanne. Se on ärsyttävä nimi. Se ei joutu. Hmm.
Mutta no joo, se on moro.